tämä on nyt ihan mahdotonta tämä elämä, kuten tiedetään tämän koronan kanssa. Että se sotki jo meidän nämä vaalitkin, että ne on nyt siirretty kesäkuulle. Onko sun mielestä mitään järkeä tässä, että me siirretään ne vaalit? Mun mielestä se vaalien siirto toteuttaa sitä, että se demokratia toimii. Et jos riskiryhmäläiset jäisi äänestämisen ulkopuolelle, niin silloin voisi tietysti kysyä, että onko vaalit enää demokraattiset. Tehdään tämmöinen ajatusleikki nyt, että mulla on tässä tämmöinen kunta B. Et se on vähän niin kuin semmoinen hölmölä. Mikä on semmoinen niin paha skenaario, että kuinka huonoja ratkaisuja ne pystyy sitten tekemään siellä? No kyllähän siellä voi tehdä tietysti äärettömän huonoja ratkaisuja. Että jos esimerkiksi lähikoulujen lakkauttaminen ja joukkoliikenteen heikentäminen, että pakotetaan ihmiset joukkoliikenteen sijasta yksityisautoiluun ja tämän tyyppisiä asioita, niin sehän ei ole myöskään ympäristöteko sitten enää. Että kyllä kunnan valtuustoilla on todella suuri valta päätöksiä tehdessään. Niin, ja kunnissa tietysti päätetään myöskin sen kunnan elinkeinorakenteesta. Että on olemassa sellaisia esimerkkejä, jossa se elinkeinorakenne on yksipuolistunut, joka tarkoittaa, että kunta on panostanut siihen, että siellä on yksi iso työnantaja. Puhutaan vaikkapa paperitehtaasta tai vastaavan tyyppisestä. Sitten kun se yritys tekee päätöksen siitä, että se tehdas lakkautetaan, niin sen kunnan talous romahtaa käytännössä. No totta kai. No entäs sitten tämmöinen hyvä kunta A, missä on hyviä tyyppejä istumassa? Et mitkä on niitä hyviä ratkaisuja, jotka on niin kuin meidän ihmisten puolella? No tietysti tämä elinkeinorakenteeseen vaikuttaminen ja sitten kunnan sosiaalipalveluihin, vaikka vanhustenhuoltoon, koulutuspalveluiden ratkaisuihin ja näihin, niin niihin asioihin, jotka tukee niin kuin sitä ihmisten hyvää elämää siellä kunnassa, niin silloinhan meillä on viisaita poliittisia päättäjiä. Ei siellä päätetä sitä, että eroaako Suomi Euroopan unionista, vaan kyllä se on kuntalaisten arkipäiväisiä asioita, mitä siellä käsitellään. Mitä varten ihmiset ei välttämättä jaksa äänestää sun mielestä? Mullakin on pari kaveria, jotka vaan ilmoittaa, että no en mä nyt jaksa. Mä olen jotenkin tullut myöskin semmoiseen johtopäätökseen, että tämä sosiaalinen media ja se raivo, mikä siellä on erilaisista asioista, ennen kaikkea niin kuin politiikkaan liittyvä tällainen ääripäitten korostuminen, niin se vieraannuttaa ihmisiä politiikasta tällä hetkellä. Sitä mieltä olen, että kaikki vaalit, mitä tulee ikinä, niin kaikki äänestämään. Aina ehdottomasti äänestämään. Että se on osa tätä meidän länsimaista demokratiaa, että äänestämällä voi vaikuttaa. Että kyllä mä suosittelen, että jokainen ihminen käyttää sitä äänioikeutta. Se on uskomaton voimavara, mikä ihmisillä tulee sen äänestämisen kautta. Ja kun se on kuitenkin ihan helppoa. Rastiruutu. Rastiruutu. Tai numero. Ei, niin, eikä akuankka. Niin.